Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin munkin puolesta. Mä olen Juhantti Koskinen, YouTube-valmentaja. Mä oon täällä tekemässä sinusta parempaa YouTubettajaa ja sama sun kanava nousuun. On syyskuu ja lokakuu käsitelty ja YouTube on jälleen kerran kehittynyt valtavasti. Aika pysähtyy hetkeksi alas ja katsomaan, että mitä se kehitys on ja miten sä hyödyt siitä. Jos jaksat katsoa video loppuun asti, niin videon lopussa löytyy bonariosio, jossa YouTube paljasti YouTube-maininnat. Ennen mainintojen käytön raja oli 1000 tilaajaa. Nyt sitä rajaa on laskettu 500 tilaajaa. Mä laitan mainintoja tuohon kuvaukseen. Käy katsoa sieltä, siellä on kourallinen kanavi, jota kannattaa käydä kurkkaamassa. Maininnat toimii siis niin, että laitetaan kanavan otsikkoon, kuvaukseen tai kommentti @ ja kanavan nimi. Se linkittää ja antaa sille kanavalle, joka on mainittu, niin hälytyksen, että nyt sut on mainittu. Plus se toimii linkkinä, voi klikata mainintaa ja siirtyä suoraan sinne toiseen kanavaan katsomaan. Nyt mainintojen avulla me pystytään kaikki 500 tilaajaa tai yli kanavat voidaan mainita toisiamme, jakaa hyviä käytäntöjä, keskustella näiden kommenttien ja otsikoiden avulla paljon tehokkaammin ja ylläpitää yhteisöä paljon paremmin. Pistä hei omiin videoihin vähän mainintoja, niin katsotaan miten tää lähtee toimimaan ja kannustetaan yhdessä suomalaiset toisiin suomalaisten videoihin täällä Suomi-tubessa niin noiden mainintojen avulla. Shortsirahasto on mekanismi YouTubessa, jolla YouTube palkitsee Shorts-videoiden tekijöitä ja yrittää saada meidät kaikki tekemään Shorts-videoita. Aikaisemmin suomalaiset ei saanut Shorts-rahastosta rahaa, me ei kuuluttu siihen, mutta syyskuusta alkaen me ollaan oltu mukana. Me ollaan saatu lokakuun alussa viesti YouTubesta, että onko saatu Shorts-rahastosta palkintoa vaiko ei. Sait sä? Mä sain viestin, mutta ei tullut palkintoa. Shorts-rahastopalkintoa ei lasketa pelkästään edellisen kuun Shorts-videoiden menestys, vaan kaikkien Shorts-videoiden menestys siihen asti. Ja sitä kautta lasketaan, että kuuluuko Shorts-rahastopalkinto sulle vai ei. Eli siis kokonaismenestys ratkaisee, eikä pelkästään se viimeisen kuun menestys. Siellä on semmoinen klausuli, että jos niissä Shorts-videoissa löytyy joku muun somepalvelun vesileima, niin se ei kelpaa. Syyskuussa kumppanuusohjelma on lisätty yksi uusi vaatimus, eli ei riitä, että on pelkästään käyttöehtojen mukainen 1000 tilaajaa, 4000 katselutuntia. Nyt pitää olla myöskin kaksivaiheinen tunnistautuminen Google-tilillä päällä. Tällä YouTube haluaa, että sun kanava on turvallinen, kun sun kanava lähtee menestymään ja se kanava kerää sinne myöskin muun muassa pitkäkyntisten huomion. Ja se on turvattu ja suojattu siten, että kukaan ei voi viedä sitä kanavaa sulta pois. Kanavan jäsenyydet on uudistunut. Nyt kanavan jäseniä palkitaan live-chatissa näyttämällä uusien tilaajien lisäksi myöskin ne tilaajat, tai korostamalla ne jäsenet, jotka on ostanut jäsenyyden monta kuukautta putkeen peräkkäin. Tää on ehkä tuttu Twitchistä, että sä näet chatti-ikonista, että kyllä, täällä on superfani, hän on tilannut useamman kuukauden peräkkäin, eli tavallaan saa semmoista tierlistaa alkaa kasvamaan sinne jäsenten kesken, ja se kannustaa jäseniä tietenkin tilaamaan useammin, mutta myös mahdollistaa sen, että se kanava, jonka jäsenenä se ihminen on, niin voi kiittää ja huomioida sitä, että hei kiitti, kun oot kuukaudesta toiseen uudistanut sun tilauksen. YouTube-appi on uudistunut syyskuun aikaan ihan valtavasti. Katsotaas nopeasti täältä mun appista, että mitä kaikkea tänne on tullut. Jos mennään tänne tilastokeskukseen, tää on kasvanut ihan valtavasti ja eniten. Tää nykyään kilpailee ton työpöytäsovelluksen kanssa, että mitä kaikkea tilastoa täältä löytyy. Ja mä oon tässä nyt tilastokeskuksessa etusivulla. Tähän alkaa näyttää siltä, että mä voisin tehdä kuinka paljon tienaa rahaa X-kuussa YouTubessa, niin mä voisin ruveta tekemään tätä täältä appin kautta, kun katsoo täältä näkyy katselukerrat, katseluajat, tilaajat, arvioidut tulot. Niin suoraan nämä kaikki elementit on kosketeltavia, eli mä voin mennä tutkimaan näitä sisään klikkaamalla tämmöistä ja mennä sinne sisään katsoa, mitä tää on syönyt. Löytyy suosituimmat videot ja näin tavoittavuudesta löytyy vaikka ja mitä impressiot, klikkausprosenttia, katselukertaa, yksittäisiä katsojia, liikentälähdetyypit, ulkoiset lähteet, hakutermit. Noin aktivoinnista löytyy kans vaikka ja mitä katseluaikaa ja keskimääräinen katselukesto löytyy, sitten soittolistat, tehokkaammat kortit, yleisöstä löytyy tieto,
palavat katsojat, eli sininen purppuragraafi näkyy nykyään myöskin appissa. Sitten löytyy yksittäiset katsojat, tilaajat. Mihin aikaan katsojat on YouTubessa, eli voi ajoittaa videoiden julkaisun paremmin, sukupuolet, iät, niin päin pois, näin päin pois. Ja sitten vielä rahat, ja rahoista tärkeimpänä, niin tämä näkyy nykyään euroissa, ennen se näkyy dollareina, eipä näy enää arvioidut tulot, 1000 katselukerran tulot, 1000 toistohinta näkyy siellä, sitten kaikki sama data näkyy nyt appissa, kun mitä aikaisemmin näkyy pelkästään tuolla desktopissa niin sanotusti. Okei, ja sitten siihen bonariosioon, minkä mä lupasin. Tässä näkyy nyt YouTuben julkaisema tilastotieto, että miten ihmiset käyttäytyy pitkin vuotta. Ja mä kuuntelin, tää on tämmöiseltä kanavalta kuin Creators Insider, joka on YouTuben sisäinen kanava, joka kertoo, miten YouTubes menee. Ja niiltä voi kysyä asioita, niin heiltä on kysytty, että miksi syksyllä tilastot käyttäytyy kanavilla eri tavalla kuin kesällä. Ja he tätä analysoi ja he esitti tämän graafin. Ja tässä näkyy mun mielestä hienosti nyt kesällä tämmönen flätti. Me ollaan täällä kanavalla, mun kanavalla siis puhuttu kesäilmiöstä, että kesä vie katselijat. Ja mä oon sitten miettinyt, mikä se on. Mä oon kysynyt sitä muiltakin kanavilta ja he on samaa mieltä, että kyllä, kesä näkyy siellä. Ja tässä nyt näkyy, että miten ihmiset käyttäytyy. Tää vähän tasaisempi viiva, niin tää on kesä, jolloin ihmiset on irti arjesta, eli ollaan kesälomilla, vapaalla, poissa, siis töistä ja koulusta. Ja sitten täällä alkaa arki, palataan takaisin kouluun, töihin. Niin täällä kesällä niin tää katselu on paljon tasaisempaa, ja sitten täällä syksyllä niin tää kääntyykin tämmöiseksi piikikkääksi, ja se piikin huippu on aika lailla viikonloppuisia, eli silloin on enemmän vapaata, niin sitten katsotaan. Mutta täällä varmaan näkyy myöskin se hyöty, että se työ ja se koulu, se edellyttää ihmisiltä, tai ihmiset edellyttää YouTubesta paljon enemmän tietosisältöä, jolloin sitä haetaan sen työn ja harrastuksen tekemisen tueksi. Ja kyllä, näin ollen YouTube vahvisti meidän arvion siitä, että ihmisten tosiasiallinen käyttäytyminen näkyy täällä tilastoissa kanavilla tuloksina, ja tässä on heidän synteesi siitä, että miten ihmiset käyttäytyy syksyllä ja kesällä. Ja tämä on otos todennäköisesti tältä vuodelta. Ne ei ihan hirveän tarkkaan kertonut siitä, että mikä tämä data on, mikä tässä esitetään, mutta näin he analysoi sen tarkemmin. Mä laitan sen videon tuohon myöskin kuvaukseen, mistä tämä on otettu, niin voit sieltä hakea sitten suoraan YouTubelta heidän analyyssin. Mä laitan tähän muut tämän videosarjan videot, eli uutiset, eli miten YouTube muuttuu kuukaudesta toiseen, niin mä teen videosarjaa tosiaan joka kuukausi. Kato ne muutkin, ja sä tiedät, miten tää YouTube muuttuu koko ajan, ja miten sä voisit hyödyntää sitä paremmin, jotta sun kanava menestyisi isommin. Kiva, kun katsoit. Moro!